vierasjoukkueen parhaana palkittu Eetu Nykänen. Aika selkeät lukemat tuolla taululla 3-8. Paketoi ottelua vähän teidän vinkkelistä. Mitäs mä saisin? Mä osaan ehkä eniten miettiä oman ketjukautta, eli eka seras tuli aika paljon, mihin mä katsoisin. Teikäläiset päiväkatsot. Eka seras tuli aika paljon kääntöjä. Sitten niinku omiin päin tehtiin tyhmiä virheitä, niin niitä karsittiin pois. Ja sen jälkeen oli mun mielestä paljon kypsempää. Niinku, nyt viimeinen erä oli ehkä varmaan kauden niinku kypsin erä, ettei ollut hirveästi semmoista ylimääräistä säntäilyä tai pallomenetyksiä. Mut joo, ihan jees. Niin voisiko sanoa, että tämä voitto oli varsinkin kahden viimeisen erän osalta nimenomaan semmoista peliä ja mitä Indians haluaa pelata? No joo, joo kyllä. Aiemmin ei ole ehkä isketty paikoista, nyt iskettiin vähän enemmän. Teillä on vaan 3-4 maalipeli meiltä. Ja sitten sen jälkeen semmoista niinku vähän järkevämpää peliä, niin kyllä aika lailla niinku sanaitte. Teillä jatkuu matka jo ja pelit huomenna. Minkälainen reissu tämä etelän pelaajalle on, kun ei ole tottunut, niin tällainen vähän pitempi bussimatka? No, ihan. Näitä joka vuosi tulee, niin eihän siinä mitään. Toivotaan, että Jartsi saa housut jalkaa ja päästään sitten ajalle Dösää kohti seuraavaa paikkaa. Hyvä. Kiitoksia tsemppiä huomisen. Ja sitten kotijoukkueesta päävalmentaja Harri Naumanen. Harri, katsomaan näytti, että pikkusen jäi tänään piippuun verrattuna aikaisempiin kotipeleihin. Miten sä paketoit peli? Joo, kieltämättä ei lähtenyt oikein käyntiin peli missään vaiheessa. Toki se ei ole aikaisemmissa kotipeleissä ollut alusta lähtien ihan semmoista, mitä on haluttu. Ja sitä yritettiin tänään muuttaa, että oltaisiin tänään ihan alusta lähtien pelillä. Se ei nyt ei sitten lähtenyt oikein ja tunnu, että se ei sitten pelin aikana missään vaiheessa päästy oikein pelin sisälle. Että hankala selittää, mistä se nyt sitten johtuu, mutta että se jäi piippuun, niin kuin sanoit. Niin tätä ottelua hirveän kauan tarvii ihan märehtimään. Pelit jatkuu jo huomenna Oilersia vastaan. Mitäs tuossa yön ja illan ja aamun aikana niin Naumanen ja joukkue tekee, että huomenna joukkue on valmiimpi? Joo, no jokainen varmasti tietää, että niin taas fyysisesti kovempi haaste tulossa huomenna, että täytyy olla kyllä aika paljonkin valmiimpi kaksintaisteluihin ja irtopalloihin, vähän nälkäisempi, että siinä pystyttäisiin voitosta taistelemaan. Siinä varmaan ne perusasiat. Siitä se lähtee. Hyvä, kiitos Harri ja nähdään huomenna.